Moro. Moro. Sinne YouTube. 14. Joo. Pöösötä moro vaan sinne YouTube-puolelle. Niin. Pitkästä aikaa. Tästä nyt jonnekin. Joo. Olemme tässä sun isän koneella menossa tubbeen. Laitapa se päälle. Tämä näyttää sun kasvot. Peri. No niin, kato nyt. Haluatko sun nimen? Mistä mä sanon sun? Kaikki voidaan tietää mun nimen jo. Miten jo? Moikka. Se koittaa suudella mua. Kiivaita lähettelijöitä. Hän rakastuin SK14. Siis. Käykö teille katsojille, että mä kutun tätä SK-nimellä? Minä se videoista. Täh? Tietenkin. Se on mun yleisnimi. Ne teki niitä kivuja. Joo. SK14 ja... Minne sä meet? Tähän koneelle. Sä olet PP. 101. Ei ollut. Maapallittelua. Mäpä en. Lanit. 1. Lanit. Kenen kanssa toi on? PPstä 1. Niin. Lanit. Mitkä lanit? Me lanitettiin meidän äitin koneella. Ai mitä? Me pelattiin kaikella. Kenen kanssa? Juhan. Nyt Petron niitä pikkuvaljen. Niin. Aloitetaan ihku terrorisarja SK14 teki SK14. SK14. Aloitetaan pelannut. Vittu sivu ei kyrpää. Orota. Roikia. V-log osa. Susi. Koirasusi. Uusi henkilö SK14. Niin tää oli se eka video, se oli hyvä. Ja mä laittaa sen. Niin sä laitat sen sillä. Mulle tulee sitten ihan kauheasti videoita, sitten kun mä saan taas sitten. Se lataa sen. Joo, te voitte mennä kattoo sen. Nyt. Heti. Mitä nimeä, videon nimeä muokata. Pitää mennä tonne muokkaussivulle. Eikö meillä ole edes kirjoitettu sisään? Ai niin. Pausi. Joo. No niin, moro. Jälleen kerran. Haluutko Anna sille vaan 1. Haluutko karkki? Anna SK sille 1 karkki. Haluutko karkki? Itsa. Joo. Istu. Joo. Maahan. Mä käteen. Käteen perseen. Maahan. Kuvassa. SK14. SK. Joo, SK on varmaan pitää lähteä. Auta. Anna sitä, pitääkö mun lähteä, mutta... Halo? Mä oon... Joo, moro vaan YouTube. Jatketaan vähän aikaa vielä aina. Joo, mun puhelinkin pitäisi pöydän alla. Koitan kanssa mitä teille täällä. Apua, mä vien mun puhelin. Ei se koittaa. Mitä mä tehtäis? Mä oon mun puhelimen. Tuttelemme jauhoja. Kaikkea muuta.
Näitä tänne hajusteeni. Lucia suutelee minua. Joo, muista, että me kuvataan. Niin. Mitä sä kirjoittelet sinne? Toi vittu. Eikä ei siis toimi. Toimii sitten. No, siinä on videon nimi, joten tää oli tästä. Kiitoksia kun katsoit. Moro. Etpä saa. Tää. Ei mitään.